tykkäsin tästä tarinasta enemmän silloin, kun tässä oli Tom Cruise. Sallasin mukaan lukitut on tarina viidestä nuoresta, jotka joutuu vankilaan rikoksesta, jota ne ei ole vielä tehnyt. Ja sillain ennakoivasti, että ne tekee sen joskus tulevaisuudessa ja joku semmoinen taika-algoritmi on kertonut viranomaisille, että nämä tyypit tulee tekemään rikoksia. Ja sitten tähän vankilaan tungetaan 50 nuorta, jotka pääsee ulos sieltä, jos ne pystyy päättelemään, mikä niiden tuleva rikos on ja katuu sitä. Nämä hahmot on hyviä, ne on semmoisia erilaisten vähemmistöjen edustajia, varsin monipuolinen kattaus. Tämä tarina kerrotaan vuorotellen niiden viiden nuoren näkökulmasta. Ja sitten se etenee kohti sitä, että ne pakenee sieltä, mikä kerrotaan heti siinä alussa, mutta sen paon aikana joku niistä kuolee. Tämä myydään lukijalle sellaisena kauheana thrillerinä, mutta oikeastaan vahvinta tässä on just ne hahmot ja niiden väliset interaktiot. Ja ne toimii tosi hyvin ja periaatteessa vankilaympäristö on ihan hyvin rakennettu, mutta mä en vihannut tätä, mutta tässä on ihan kauheasti ongelmia. Aloitetaan siitä, että tämä kirja alkaa 4 kertaa ekan 20 sivun aikana. Eka siinä on sellainen sivu, missä on kaikki QT-kuuluisilta henkilöt, jolla alleviivataan sitä, että mikä tämän tarinan niin kuin pointti on. Sitten siinä on sivu, jossa selitetään tämän kirjan lähtökohta siitä, että miten 50 nuorta on suljettu sen vankilaan. Se on pidennetty versio siitä takakansitekstistä ja mä en ymmärrä, miksi se on siinä. Se ei palvele oikeastaan mitään tarkoitusta. Sitten siinä on parin sivun pätkä siitä, miten ne nuoret on just aloittamassa vankilapakoon sieltä vankilasta ja sitten siinä paljastaa, että oh my god, joku niistä tulee kuoleen tulevaisuudessa. Ja sitten mennään 6 kuukautta ajassa taaksepäin ja sitten se kirja varsinaisesti alkaa siitä, kun ne joutuu sinne vankilaan. Entä jos tämä kirja olisi annettu mulle luettavaksi ilman, että mä olisin tiennyt, kuka tämän on kirjoittanut, mä olisin sanonut, että tämä on joku esikoiskirjailijan teos, koska tämä on just sellainen ylitäynnä ideoita, niin kuin esikoiskirjailijan teokset usein saattaa olla. Kun jo se, että sulla on 50 nuorta, jotka joutuu yhtäkkiä vankilaan riippumatta siitä, onko ne oikeasti tehnyt rikoksia vai ei. Ja sitten siellä vankilassa ei ole mitään vartioita ja ne joutuu periaatteessa tekemään kaikki hommat siellä automaattivalvonnassa. Niin se on jo kirja, josta niin saisi vaikka kirjasarja, jos niikseen tulee. Niin mä en ymmärrä, että mistä hän on tungettu sit niin kauheasti asioita. Sitten toiseksi, vaikka mä tykkäsin niistä hahmoista, niin ne alussa kertoo itsestään ihan liikaa. Se on kauheat infodumppaukset joka pätkän alussa. Mä en tajua miksi, että miksei niitä hahmoja ole sit vähitellen avattu sitä kautta, kun ne oppii tunteen toisensa. Se olisi ollut jotenkin paljon orgaanisempi ja järkevämpi tapa hoitaa tämä homma. Ja sitten tämä tarinan lähtökohta on ihan epäuskottava ja mä en nyt tarkoita siinä mielessä, että on joku algoritmi, joka pystyy ennustamaan rikoksia. Vaan siinä mielessä, että mä nauhoitan tätä nyt sillä viikolla, kun tuolta on ruvennut tulee koronatartunnan saaneet ulkomaan matkailijoita Suomeen. Niitäkään ei tahota saada karanteeniin, kun lainsäädäntö estää. Niin sit mä en tajua, kun tää kirja sijoittuu niinku periaatteessa meidän maailmaan ja sit muka 50 nuorta voitais tollaan vaan napata perheeltään ja kukaan ei ihmettelisi eikä nousisi vastarintaan ja laittaa noin keposin perustein johonkin vankilaan, se on niinku ihan höpö höpö. Se toimi paremmin siinä Minority Reportista, siinä Tom Cruisen leffas Ysäriltä sen takia, että siinä oli jo utopia, jossa lähes kaikki muut ongelmat oli jo siivottu maton alle. Niin sitten siinä pystyttiin keskittyä tämmöisiin ehkäiseen rikoksiin, jotka vasta tapahtuu tulevaisuudessa. Tässä ei ole mitään semmoista. Ja sitten Simukka laittaa nämä nuoret tässä tarinassa kattoon sitä leffaa. Ja sitten se menee sellaiselle tosi oudolle metatasolle. Ja mä oon sillä, että halusko se nyt niinku ehkäistä sen, että kukaan ei tulisi sanoa, että hei, tää on niinku se leffa, että ootko sä nähnyt sitä. Et ehkä jos tää olisi joku dystopia, jossa Petteri Orpo on hallinnut Suomea 30 vuotta, niin sitten olisi uskottavampi. Nyt se ei oikein toimi. Mutta sitten Simukka tarvii tämän tapahtuu meidän maailmassa sen loppuratkaisun takia. Mä en spoilaa sitä, mutta se vasta mut saikin pyörittelee silmiä. Et joten tarinan sydän on paikallaan, mutta se on niinku ihan höpö höpöä se loppu. Ja sitten jotenkin niistä hahmoistakin on vaikea pitää, kun sä tiedät, että joku niistä kuolee kuitenkin. Ja mun mielestä sekin olisi jotenkin toiminut paremmin, kun niistä on sitten kuollut siellä lopussa ilman, että sulle kerrotaan alussa, että hei, joku näistä kuolee tässä. Mä pidän tosi paljon siitä ajatuksesta, että tutkitaan, että mikä on vankeutta ja mikä on vapautta. Että onko vankeutta loppupeleissä se, että sä joudut olemaan jossain vankilassa, missä sä et saa vaikuttaa elämääs versus se, että sä elät täällä vapaana meidän maailmassa, mutta sit kuitenkin sun itsetunto saattaa riippua Instagram-tykkäyksestä ja kaikkea tämmöstä. Kaikesta huolimatta mä vähän suosittelen tätä, koska Simukka on niin hyvä kirjoittaa, että ne hahmot on ihan jees. Mä olisin vaan toivonut, että tämä olisi jotenkin niin kuin perattu jossain esilukija tai kustannustoimitusvaiheessa niin kuin toimii paremmin, koska nyt tässä hukataan täysin se potentiaali, mitä se hyvä tarinaidea niin kuin tähän tuo pöytään. Mutta jos tämä perusidea kiinnostaa,
Niin katon mieluummin se leffa, se oli paljon parempi.